No niin, se olisi taas makkaratestiä. Tällä kertaa on testissä taas bratwurstia. Ja se olisi Lidlin grillimaisteri World Bratwursti juustoversio. Eli tällaista tavaraa. Tosiaan. Että eiköhän tosiaan oteta ja maistella saman tien. Juusto maistuu, mutta tämä ei kyllä meikäläiselle toimi oikein. Joo, ei. Tosiaan. Mä ei kyllä nappaa meikäläisille nyt ollenkaan. Ei nämä hirveän huonoja ole, mutta en kyllä taida uudemman kerran tarttua näihin. Ja tosiaan sinappina taas vuorostaan auran miettoa, että eiköhän tuota sinapin kerran. Sinappi auttaa. Tämä on kyllä sellainen, että tämä tarvii ehdottomasti sinapin kaveriksi. Joo. Paketista tosiaan oli 4 makkaraa ja 340 grammaa painoa, eli tässä siitä tulee 85 grammaa taitaa tulla per makkara tai jotain. Ja 78% lihaa mainostaa paketin etupuolella, mutta mitä tämä paketti muuta kertoo. Eli sianliha 78%, emmentaalia 8%. Ja rasvaa 27 grammaa. Proteiinia 14. Hiilareita 1 gramma ja suolaa 2,5 grammaa. Ja tosiaan, nyt ei kyllä nämä meikäiselle maistunut. Massassa kyllä on juustoa. Ja se tulee tuolta esiin. Ja ei tässä mehukkuudessakaan tuon mitenkään vika ole, kun tuo juusto on tuolla, mutta tämä ei vaan yhteismakuna oikein toimi meikäläisille. Joo. Ja Saksassa nämä taitaa olla tosiaan tehtyjä, hetkinen. Valmistettu Saksassa Hovewurstwaren KG Nürnbergissä. Ihan saksalaista tavaraa kuitenkin, mutta joo, ei kyllä iske meikäläiseen mitenkään ihmeellisesti. Sanoisin, että 2,5/5. Ei nappaa. Se tällä kertaa testitetään.